Arsi Pelagos. Leka. Teki comebackin valokeilaan. Persoon lähti. Joo, Leka Valier oli vihana pitkän aikaa Persoonille. Tää on kyllä noloa. Mä katon sun Lekaa ylöspäin Stonein silmistä. Onks toi Stone? Onks sulla niin paska sun paras? No kyllä se mun mielestä sillä on aika kova veto. No ei todella. Siis mitkä mitään lörtsi. Lämäri tarkoitin. Toffolillakin on parempi veto. Mikä se oli se ar... Arkustangentti. Ei... Niin. Arkustangentti. Arsi Pelagos. Simola sen takia hyvät. Simo, niin mikä se teoria oli? No, se oli se, että kato, kun arkustangenttiteoria on leikkauspiste kotangentin kanssa, kotangenttifunktion kanssa on hyökkäjille 92,99, ja Simon kaikki statsit, merkkaavat statsit laukausten blokkeista lukuun ottamatta 93 tai parempia, niin se meinaa sitä, että se ei paljon vaikuta loppujen lopuksi, että vaan Simo ja melkein siis elotella parhaimmassa mahdollisessa pisteessä ja niillä statsilla, kun se on niin tasaiset sille, niin tämä teoria mukaan se on niin hyvä sitten sen takia. Kuulit kyllä. Simo on paras. Pistetään jäähyennätykset taas uusiksi. 35 sekuntia pelattu ja täältä tullaan. Lörtsiä ei mennyt. Arva, menikö maali? Täällä meni. Maali. No ei vittu. Ei riitä Fowlerin pituus tohon pokeen. Minkä pituus? Ui, vastustaja teki tolpan silleen, että niinku väärän puolelta one-timer. Tai niinku sille siis... Teki tolpan. Onks vähän niinku sama kuin jalkapäivä, et tekee jalkoja. Teki Remo tolpan. Remo on saanut uuden nimikki. Hieno syöttö, Remo. Nyt menee kyllä motiin. Pavel, mitä helvettiä? Jeez. Ei vittu, en mä osaa puolustaa tätä, kun mulla on leftin maalivahti. Väärinkäinen one-timer myös. Siis, niinku, tää on varmaan yhtä vaikeeta mulle niinku, pelata leftin maalivahilla, kun niinku, pelata raittiin vastaan, kun mä niinku, kumpaakaan mä en tee. Masonille oli kyllä hankala pelata, kun hakee sitä niin sanottua sniperia. Joo, kukas tää herra oli, joka tommosen pokeen heitti? Hei, muuten mulla on teoria noista legendoista. Noniin. Yes. Anna palaa. Mitä? Liittyykö se kurinalaisuuteen, kun äsken just kurjotti jää? Joo. Maali iloittelu. Nyt mikä lörtsy taas. Mitä toi bisoppi on paska? Mä vähän kyllä erätä oli eniken maali. Otetaan mekin matsi tänne. En mä menen varmaan... Kylille. Ui, mikä paska maali. Ui. Yritin Burnsillä vetää eka. Suoraan. Silleen niinku pääty plankkiin ja sieltä kimpoo maali eteen ja siitä niinku ranteella se tuleva kiekko sieltä puikosta sisään. Saa onnitella. Mitä me tekee? Läksyjä. Juhu! Ainakin. Penaltykin. Voi vittu. Noniin! Mitä vittua? Oot sä kyllä hyvä. Bullshit. Oot sä kyllä hyvä. Ei saatana. Paskaa. Siis oikeesti. Niin monta snaippia sulta lähtee. Mitä? Oi! Vittu mitä paskaa taas. Mitä tätä tämmösiä paskamaaleja? Paitsi jo. No eikö kuka halu tapella Simon kanssa? Rasisti. Nyt kun pääs kahden maalin johtoon, niin nyt alkaa taas... Ei, tää on ihan bullshittia, ettei sun äijä jäähyjä. Tää normitiimillä on parempi kurinalaisuus, kun sillä ei sillä kurinalaisuudella mitään merkitystä. Siis niin, siinä viime pelissäkin kyllä aika aggressiivisia jäähyjä otti. Vähän näytti... Joo, ei vissiin. Vitu homo. No. Vittu, sä otat aina jäähin noissa, kun mä oon saamassa maaliin. Ei Niko vastaan pysty pelaa täysin. Alkaa nauraa jo kiekot tippuessa jäähin. Se on kyllä tottu. Arvo, mikälaisia paskamaaleja mä oon tehnyt sitä vastaan, niin sen jälkeen Niko.
Siis puoli metroa. Puoli metriä vetoa ohi maalista ja kun on ohjaus. Puoli metroa. Metro. No kyllä se ajatellaan, että puoli metroa on, mikä ne menee ohi. Ja sieltä joku äijä, että vaan pistää mailaa. Ai ai. Emo, onko se hirveen hyvä aloittaja? En. Mut sä varmaan tiesit se jo. No en tienny. Etkö kyllä sä mut vissiin siinä meidän pelissä voitit siinä. Minkä mä nyt hävisin 7-0, ei kukaan. Mä koitin olla vähän parempi mitä vaan, mutta mä hävisinkin sen 8-0. Sä voit hävitä 8-0. Ja se oli ihan bullshit. Nyt voitais hölläillä. Kohta momentumit johtuu. Oi, tutka maali. Olin mä ei vittu mikä paskamaali! Pääsin peliin mukaan, niin sit mun mä taas paskamaalilla jo. No niin. Otetaan mekin peli tänne. Ei vittu, tää on kyllä naurettavaa. Miten toi bishop on noin paska? Oi! Sen kiekko vois myös ottaa kyllä. Ei se nyt uudestaan mene sama paskamaan. Hieno, hyvä Persson, hieno laukaus. Hyvä, hieno. Maaliin! Mikä ton Tarasenkon kuntoa? Voiko vetää tällä? Hei, arvatkaa mitä muuten tänään kirjoitin historian kokeessa. Pisteestä jotain. Itä-Saksa. Kirjoitin eka TRP. Oi, tuutko maali? Että... Mitä tää siis? Tää on kyllä ihan rikki tää peli. Mä painan niin pöntä, kun täyttän. Ei yhtään mitään. Missä vitussa se mun raikki se on? Eihän sulla oo raikki. Paitsi kurri. No. Ei, joo, mulla on kaikki muut leftejä. Yks raitin hyökkääjä. Eikö sä ite sanoit? Se olis kyllä niin paljon jatkuvuuden periaatetta vastaan. Huhhuh. Itseasiassa ei oo. Onko sulla kaikki ketjut keltaisella? Vihreällä. Sun kaikki ketjut vihreällä? Kyllä. Hei, sä voitit aloituksen. Mulla on kaikki ketjut keltaisella. Ei se kiekko mikään superpallo oo. No on. Semmonen pomppupallo. Nyt kyllä ei keskittynyt tossa. Tää on niinku toinen erä, peli on 6-6, mitä vittua. Taas. Ota bishop, mitä sä teet? Tule vastaan, JVR. Nyt mulla on kyllä JVR koko ajan taas mielessä. Kokee sen, kirjoita JVR. Juu. Nimen kohdalle. No, mulla oli viime koen viikolla. Mulla on yhdessä kokeessa nimi kirjoitettu väärin. Tullu huomautus. Mitä helvettiä? Miten on mahdollista? Mä kirjoitin se oikeesti niinku vahingossa väärin. Siihen oli pistetty punakynällä toinen M perään. Lopeta nyt toi taklaaminen. Et koita sitomaan. Okay. No en koittanutkaan, koska mä tiesin, että sä vedät alas, niin ei sitomaan voita sinne. Vittu, tää Fowleri on kyllä hyvä. Ei vittu, mitä tää bishop tekee? Mitä vittu järkeä tos on tehdä noin? Vittu, se oikeesti, kun mäkin olisin ottanut ton kiinni, niin jumalauta. Bishop on hyvä. Herra Fowler kyllä lähtee nyt kyllä pois kokoonpanosta. Mä muuten keksin, miksi mä pärjään Nikoa vastaan niin paljon paremmin mukamassa. Niin. Koska Niko vastaan tämä toimii... Ei, vaan se, että Niko vastaan toimii se, että tulee laidasta täysin läpi, kun sun on kiihdytysnappi rikki. No on mullakin rikki, mutta... Siis kun se välillä toimii, välillä ei. Niin. Mulla on just sillain sama. Tuossa toisessa ohjaimessa ei toimi lainkaan. The fuck? suoraan hanskaan lemmäri syöttö. Ei, nyt mulla on taas tää hyvä pakkipani täällä. Mitä tää Fowler tekee? Ei mitään! Mä olen varmaan huononnettu. Teoria. Kato, Fowler teki maalin.
Hei. Ei, pitkä tuomari. Hyvä Bishop. Hyvä minä. Maali. Paskamaali siinäkin. Siis, niinku, miten sä saat joka paikasta, niinku, mistä voi tehdä myös hyvän maalin? Niistä tulee aina paskamaaleja. Onko se pahempi kuin mä? No, ei on. Voi olla Mitu... pahempi. Hei, Santeri ei oo ikinä tehnyt mua vastaan 8 maalia. Mä oon tehnyt sua vastaan taas. No, tällä ei kertaa mä oon saanut sinne. Ottakaa se kiekkopojat. Kiekkopojat. Et sä nyt sidon laitoihin. Tiesin. Ei, tää on niinku... No niin, junttilämäri. Näytti hyvät paikat siihen. Hyvä junttilämäri. Hyviä junttilämäreitä kyllä tulee nyt. Ei saatana. Nyt pomppi on mulla. Ribaunta. Mulla jäänyt kädet tossa, kun piti toi Datsukin laukaus tähdätä. Mä vedin sitten keskelle maalia. Onnea. Hei! Tuo ei ollut kyllä paitsio. Oli, tässä on kyllä ihan tietokone. Ajattelin, jos vois valittaa tuomarille. Mä haastasin ton. Oh, siis mä oon koko pelin sanonut, että power on paska. Sit saa highlighti. Pedot, 19.30. No hei, Bishopilla on kuitenkin yli 50 torjuntaprosenttia, joten kyllä poikaa pitäis onnitella. Oh. Remo alko keskittyy nyt. Mikä paskaputki alkaa taas, kun tuntuu, että tää vie jokaiselle. Nonnii. Tää on kuitenkin ratkaistu paskamaalilla. Eiks tää muuta oli se Wager? Pum! Pum! Ah. Koitin synkrota vielä loppuun. Jumalauta. Voitin taklausta. Yes. Onnea. No tällä kertaa ei kyllä jäähyyli kannattanut. Eiks mä 5/5. Joten se todellakin tuli nauhalle. Toi peli. Ja mä käsittelen sen Wagerina. Okei. Mutta kaiken kaikkiaan niin toi nauhoitus vaan oli niin legendaarinen se kommentaario siinä, että kyllä toi on pakko saada tubeen. Jotenka näin ollen, senkin uhalla, että tästä nyt lähtee se 50 tonnia, niin pidetään hommat kasassa ja säännöt selvinä. Tää oli siis Bounty kautta Wager-sarjan osa 26, jossa vastassa oli Magneetti. Ja näin tähän loppuun maksu voittajalle 50 tonnia. Se siitä mä laitan tähän nyt 50 tonnia ostan pois. Ja näin saadaan legitit meiningit tubeen. Ja kaiken kaikkiaan hyvä matsi. 50 tonnia hiluja. Näkemiin tältä erää.